Radio Aakkarin käsikirja. Päivitä itsesi Jaakko Halmettojan, Teemu Arinan ja Olli Sovijärven kanssa. No niin, tervetuloa taas Biohackerin käsikirjan podcastiin. Tämä on meillä 14 jaksoja ja tällä kertaa meillä on vieraana lääketieteen kirurgian tohtori Ilkka Vuori, joka on myös kliinisen fysiologian ja liikuntalääketieteen erikoislääkäri ja kansanterveystieteen emeritusprofessori. 400 julkaisua noin suurin piirtein. Mies ei taida itsekään enää tietää, miten paljon niitä on tullut niitä töitä tehtyä, ja CV on väsyttävän pitkä, ja aivan mieletön kunnia saada sinut tänne tänään, koska Biohackerin käsikirjan yksi tehtävänä on jostakin kivenkoloista kaivaa ne asiantuntijat, jotka on näitä asioita katsonut tosi pitkään, tai ne pioneerit, jotka on syvällisesti perehtynyt itsensä ja kokeillut vaikka mitä, ja nyt meillä on niin kuin Ollin kanssa suunnaton kunnia saada sinut tänne keskustelemaan sitten enemmän tuosta liikuntapuolesta. Ja liikuntapuolta me ei olla vielä käsitelty niin paljon, että tämä taitaa olla ensimmäinen, joka on itse asiassa ensimmäinen, joka keskittyy siihen. On ollut enemmän ravintomieli, uniakselia, mutta nyt on aivan fantastista, että pääsit tulemaan tänne. Ilkka, ehkä jos niin kuin avaisit hieman omaa uraasi, että silloin kun sä aloitit näissä hommissa, niin varmaankin liikuntaa ei ehkä nähty ihan samalla tavalla kuin esimerkiksi nyt tieteen näkökulmasta näet sen tänä päivänä. Eli mikä on sun mielestä muuttunut tässä, ja jos aloitat ehkä, että mistä niin kuin vuosikymmenestä eteenpäin ja näin poispäin olet tätä asiaa tarkastellut? No, mä aloitin Turun yliopiston fysiologian laitoksella 50-luvun lopulla. 58-59 mä olin niin sanotussa harrastustöissä, ja mua kiinnosti fysiologia aina eniten, paljon enemmän kuin anatomia ja niin päin pois. Ja siinä kyllä liikunta sitten osittain varmaan henkilökohtaisista intresseistä, ei kilpailun intresseistä, vaan ikään kuin aivan fysiologisesti. Ja siitä se alkoi ja siitä se on jatkunut ja jatkuu edelleen. Ja voisi oikeastaan sanoa, että semmoinen yksi lähde, josta näkisi, että mitä siihen aikaan ajateltiin, on ensimmäinen kirja, jonka mä varsinaisesti kirjoitin tästä, on Kodin kuntokirja. Wow. Ja vuosi on siis? Vuosi oli 68. Hmm. Ja täällä on sikäli mielenkiintoinen historia, että VSO:n silloinen pääjohtaja oli kiinnostunut tämmöisen kirjan aikaansaamisesta, ja me kävimme hänen juttusillaan, ja siitä se syntyi. Ja kyllä se tieto, mikä liikunnan vaikutuksista on ollut silloin, on aika lailla harsomaista, mutta tietysti tämmöinen elimistön fysiologinen tuntemus suorituskyvyn kannalta oli jo aika pitkällä, voidaan sanoa, siihen aikaan, että kyllä jo ennen maailmansotaa, mutta erityisesti sen jälkeen, varsinkin saksalaiset, italialaiset, ranskalaiset fysiologit, niin kyllä oli tavattoman pitkällä suoritusfysiologian tutkimuksessa. Ja esimerkiksi kyllä jo siihen aikaan tehtiin identtisillä kaksosilla tutkimuksia erilaisten treenausmenetelmien mukaan lukien intervalliharjoittelun vaikuttavuus, kestävyys, suorituskyky. Ja kehitettiin nämä voimaharjoittelun skeemat. Et ne on siltä ajan. Mutta terveysvaikutuksia ei kyllä, ne oli pääasiassa uskomusten varassa niin tuohon aikaan. Joskin tietysti osa oli semmoisia, jotka oli tavallaan niin kuin kreikkalaiselta peräisin ja tarkalle havainnoitsijoille havaittavissa, mutta niin kuin tutkimusnäyttöä niistä oli vähän. Ensimmäiseksi tietysti tuli sydän- ja verisuonitaudit, ja sillä alueellahan esimerkiksi sydänkuntoutuksessa tehtiin jo 50-60-luvulla merkittävää työtä, jossa muun muassa osittain suomalaisin voimin muutettiin käsitys siitä, että kuinka kauan sydäninfarktipotilaan pitää olla makuulla. Ja heidät alettiin nostaa sitten aika nopeasti pystyyn. Eli liikkeelle mahdollisimman pian. Eli liikkeelle mahdollisimman pian. Ja
tämmöinen tieto tuli kyllä jo tuohon aikaan, mutta sitten esimerkiksi tässä kirjassa ja vuonna 1972 Heikkisen kanssa julkaisemassa liikunta- ja terveyskirjassa, niin kun niitä nyt katsoo, niin kyllä siellä jostakin liikunta ja luusto, niin siellä on pari harsumasta tutkimusta siitä, mitä liikunta vaikuttaa luun vahvuuteen. Mutta aika huima, siitä huomattelin niin aika syvällä rintaäänellä me nuoret miehet tietysti näitä liikunnan terveysvaikutuksia toimme esiin. Siinä on muuten mielenkiintoinen havainto. Mä en ole oikeastaan nähnyt varmaan yhtään sellaista liikunnan terveysvaikutuksesta, joka on perustunut kohtalaiseen, siis asiallisesti tehtyyn tutkimukseen. Onpa se sitten kokeellinen tai epidemiologinen tai mikä tahansa, joka olisi, jos on osattu liikunnan vaikutus alustavasti, niin että myöhemmät tutkimukset olisivat osoittaneet sen vääräksi. Vaan tällä alueella on kyllä tapahtunut niin, että se tieto on vahvistunut ja vahvistunut. Syventynyt. Joo. Se, mikä on huimaa, tämä on vuodelta 68, niin mä katson, että täällä on aineenvaihduntaan liittyviä asioita ja muuta, mutta tämä on niin kuin opas jostakin korkea-intensiteetin intervalliharjoittelusta. Täällä on näitä samoja, ja täällä on itse asiassa joitakin jooga-asanoitakin tuossa, mitä katselin, ja siis aika venyttelyä ja muuta, aika huima setti, että käytännössä tänä päivänä vaikka, no tuossa New York Timesissa julkaistiin siis joku aika sitten tämmöinen 7-minute workout, tämmöinen scientific 7-minute workout, joka itse asiassa ei ollut 7 minuuttia, vaan se oli jotain 7-9 minuutin väliltä, että siinä riippuu niinku tauoista ja näin, mutta joka tapauksessa, että sitä sitten suositeltiin, että siinä olisi niinku optimaalinen keino, että se lähtökohta myös oli osittain se, että semmoinen ylitreenaaminen ei ole hyvä juttu ja treenaamatta jättäminen myöskään ei ole. Että semmoinen pieni niin kuin, stressi on hyvä. Täällä puhutaan myös stressistä, mitä katselin, vähän sen vaikutuksista ja näin poispäin. Eli mikään ei ole muuttunut 40 vuoteen, että kirjoititte tämän. On muuttunut kyllä, mutta voi sanoa, että nämä nimenomaan fysiologiset perustotuudet, niin ne on kyllä säilyneet. Ja näistä lyhyistä harjoitusohjelmista tulee mieleen, että mä olin 63-64 opiskelmassa University of California Los Angelesissa lääketieteen opiskelijana. Ja osittain siinä sitten myöskin näitä liikunta-asioita opiskelin. Niin siellä oli tämmöinen siihen aikaan aika maailmankuulu professori, jonka tieteelliset meritit eikä ehkä olleet niin huippua, mutta hän oli NASAn asiantuntija, professori Morehouse. Ja hänellä oli erityisesti astronautteja varten kehitetty tämmöisiä lyhytohjelmia. Että niitä oli kyllä jo siihen asti, että putkahtelee ajoittain kyllä uudestaan. Että se, joka on hyvä markkinamies, niin se saa niitä sitten esiin. Toi muuten kiinnostaa, kun nostit tuon NASAn esiin. Ja mulla on tuossa trampoliini ja on ymmärtänyt, että NASA on myös tutkinut tätäkin asiaa ja sen vaikutusta, ja itse tykkään sitä tehdä päivittäin. Meillä oli mahdollisuus Ollin kanssa kokeilla tämmöistä, mikä nyt olisi suomeksi, niin kuin vibration plate, eli onko se joku 40-30 kertaa sekunnissa tapahtuu semmoista pientä vapin värinä, ja mä ymmärrän, että ne on sitä myös niin kuin tutkinut sitä avaruuteen, että saataisiin se lihaksissa tapahtuisi jotain. Niin kuin. Se on yksi lupaavimpia. Mä olen ollut mukana tämmöisessä eurooppalaisessa avaruustutkimussymposiumeissa muutaman kerran, joissa oli tavoitteena eurooppalaisten astronauttien terveyden ja toimintakyvyn varmistamiseksi sekä avaruudessa että sen jälkeen paluussa kehittää menetelmiä, joilla näitä voidaan tehdä. Ja tämä siellä on ergometria ja kaiken näköistä vempaa, mutta tärinälevy on yksi niistä, jotka näihin tarkoituksiin todennäköisesti sopii aika hyvin, ja siinähän idea on aika paljon se, että se tärinä aiheuttaa hetken kuluttua hyvin voimakasta lihastoimintaa, ja sehän on tavattoman väsyttävää. Kyllä. Ihan muutamat kokeilin punnertaa siinä, joo, ei ole helppoa. Joo. Se on tämmöinen selvä uusi keino tietynlaiseen treenaukseen, lihasten ja luuston treenaukseen, joka on
tullut jäädäkseen ja jossa vähitellen tieto syvenee ja kehittyy. Saanko kysyä ihan nopeasti? Joo, yhden jatkokysymyksen tuohon. Siitä just on tutkimuksia, että se maasti lisää niin kuin sitä bone density, luutiheyttä ja näin poispäin. Mites tuo niin lymfajärjestelmä, aineenvaihdunta? Mä oon ymmärtänyt, että se liike ja tärinä on tärkeää sen niin kuin lymfajärjestelmän toiminnalle. Et se, että sä istut ja oot paikallas, niin se ei niin kuin oikein olisi hyvä juttu. Kaikille nesteen kierrolle liikkeellä pysyminen tavalla tai toisella, joista yksi muoto on tietysti värinä tai tärinä. UKK-instituutissa tehtiin yksi väitöskirja tutkimuskin perään tästä värinälevyn käytöstä, mutta siinä on tietyllä tavalla ongelma se, että tämän värinästimuluksen eri variaatioiden vaihtoehtojen vapausaste on tietysti tavattoman suuri, että millä taajuudella ja kuinka pitkään. Niin ja kaikkea. Se on loputon, että siinä täytyy siinä vähitellen kertyä, ja sitten kun jokainen tutkimus kestää aika pitkään, niin siinä kestää kauan ennen kuin se kultainen keskitie tai optimiratkaisu sieltä löytyy. Tämä on mielenkiintoinen havainto, kun katsoo tätä kirjaa, niin täällä on esimerkiksi tämmöinen kuntorata, ja kuinka hyvin näkyy, mutta tässä on niin kuin 12 eri tavalla niin kuin liikepistettä vai 13, niin tämä muistuttaa vähän esimerkiksi sitä, mitä mä teen tällä hetkellä, on myös crossfit-harjoittelu. Mutta tämä on vanha juttu, että tässä on tukinheittoa ja tasapainoilua, ja tämä on just sitä, mikä on nyt taas tuotu, tämän, kun miettii tämmöistä koneellista kuntosalitrendiä, että kaikki pitää tehdä koneella, että ajatellaan, että se on jotenkin parempi, mutta ollaankin tajuttu, että eihän se ole, vaan se on pikemminkin näin se on, ja tässä tulee niin mainiosti esiin, kun mainitsit, että tässä on kuntopiiri, joka tuotiin tuohon aikaan käsitteenä esiin, ja niitä tehtiin joihinkin puistoihinkin, tämmöisiä laitteistoja ja muuta. Ja amerikkalaiset, jotka on hyviä markkinamiehiä ja naisia, niin aina täytyy keksiä joku hyvä termi asialle, ja sillä termillä sitä myydään, ja crossfit on juuri tyypillisesti tällainen, mutta minusta ylivoimainen tässä suhteessa kansainvälisesti on aerobic, joka oli Cooperin tai hänen lehtimieskirjoittajansa kehittämä terve kestävyysharjoittelu. Ja sillähän on ollut aivan valtava merkitys sitten kestävyysharjoittelun erilaisten ohjelmien kehittämiseen ja tunnetuksi tekemiseen ja kaikkeen muihin. Että osoittaa vaan, että kyllä näillä termeillä tietysti on tavattoman suuri merkitys, kun ne hyvin onnistuu. Tarvii aina vähän väliin keksiä pyörä uudestaan, luoda uusia termejä, jotta ihmisten ajattelu avautuisi taas uusille alueille. Ja tämän huomaa niitä teknologia-alalla, ne syklit on toki nopeampia, mutta kuinka moni puhuu edelleen ATK:sta? No ei kovin moni, eikö niin? muistatteko tällaisia mikrotietokone ja näin? Niin, siis ne termit tulee uudestaan ja sosiaalinen media nyt on hyvä niin kuin tämmöinen esimerkki tämmöistä brändäyksestä, että niin kauan kuin me ollaan käytetty viestintävälineitä, niihin on liittynyt sosiaalinen vuorovaikutus niin kuin ihmiset sitä tekee. Että ehkä me tarvitaan välillä uusia sanoja, jotka avaa ehkä ne markkinamiesten tavallaan tekoset onkin ihan hyödyllisiä, jotta saadaan isolle kansalle uuden termin kautta sitten vähän lisää älyä salakuljetettua. Mutta mitä sä sanoisit, että jos nyt me ollaan puhuttu paljon sellaista jutuista, että nämä on niin vanhoja totuuksia, mutta onko jotain sellaista oikeasti uutta, mikä olet nähnyt, sanotaan vaikka viimeisen 10 vuoden aikana, mikä on sellaisia lupaavimpia alueita, mainitsit tärinälevyn, jotka nimenomaan liikunnan alueella on ehkä ollut liian vähällä huomiolla? No, kyllähän liikunnan merkitys aivotoimintojen kehittymiseen ja säilymiseen on varmasti merkitykseltään suurin. Ja siinäkin on minusta mielenkiintoinen historia, että sehän tavallaan on kyllä vanhakin totuus, mutta siinä on myöskin semmoisia tiettyjä mielikuvia, että vähän niin kuin se, että eihän urheilija aivoja tarvitse. Eli fyysinen kulttuuri ja henkinen kulttuuri on pidetty hyvin tarkkaan erillään, ja henkisen kulttuurin
vaalijat ovat aliarvioineet fyysistä kulttuuria. Siihen oli tietysti tämä saksalaisten körpelkulttuuri, jossa oli ideologista pohjaa osasyynä. Mutta joka tapauksessa. Mutta toisaalta sitten tämmöisiin osittain fyysisiin suorituksiin, kuten pianonsoittoon tai viulunsoittoon tai muihin taitoihin, niin kyllähän niissä on sitten nähty tämä aivojen treenautuvuus harsomaisesti jälleen. Mutta minusta mielenkiintoista on se, että Helsingin yliopistossa viimeistään vuonna 1992 Veijo Virsu, toi psykologian professori tai yhden alan psykologian professori, toi esiin tämän liikunnan merkityksen aivotoimintojen kehittäjänä ja ylläpitäjänä. Ja sitä ei kyllä näkynyt pitkiin aikoihin tämmöistä asiaa. Mutta sitten se vähitellen rupesi tulemaan, ja tietysti siinä tämä aivojen kuvantamismahdollisuudet ja muu aivojen toiminnan samanaikainen tutkiminen stimulusten kanssa, niin se johti siihen, että alettiin ymmärtää tätä. Ja sehän on todella kuuma alue tällä hetkellä, ja syystäkin. Kyllä. Kun me tehtiin aivokirjaa, tai ei aivokun, mielikirjaa, mutta se oli tietysti myös aivokirja monellakin tapaa, että käsiteltiin paljon sitä, niin siinä mittausmenetelmien historiaa tarkasteltaessa, niin monet tutkimukset, niin mitä sillä alueella on tehty, kun tämä mustaa laatikkoa on tutkittu, niin meni ihan uusiksi siinä vaiheessa, kun kehitettiin nämä kuvantamismenetelmät, että se oli ikään kuin merkittävä tällainen harppaus, mikä tuli siinä, ja voin kuvitella, että just sen takia meillä ei ole ollutkaan niin paljon tätä niin kuin ruumiin ja mielen välisen yhteyden tutkinta on ollut, koska tämä on ollut musta laatikko, josta on ollut tosi vaikea saada tietoa ulos. Joo, että joku aivosähköfilmi EEG, niin se on kovin etäinen kuitenkin. Jossa liike tämmöisen kuitenkin aiheuttaa häiriötä sinne, että joku kasvojen liikkeet heti niin kuin näkyy siellä. Onko sinulla Ilkka tuttu tämmöinen John J. Ratey, joka on kirjoittanut kirjan kuin Spark, The New Science of Exercise and the Brain? 2009. Ihan en ole lukenut, mutta tiedän. Joo. Se oli mulle semmoinen, niin kuin, sitä on 5 vuotta sitten, kun mä luin sen, niin kuin jotenkin todella päräyttävä kokemus, koska siinä oli niin hyvin niin kuin kategorisesti eri sairauksia, ahdistusmasennus, ties mitä kaikkea, syöpä. Siis tosi kivasti niin kuin näiden vaikutuksia niin kuin lueteltu ja tutkittu, ja se on vaan niin kuin aivan valtava se efekti. Kyllä. Ja sitten taas kun miettii, että toisessa äärilaidassa on nykytrendi, kun liikutaan aivan liikaa, ja se aiheuttaa ongelmia, että miten pystytään löytämään semmoinen niin sanottu kultainen keskitie. Joo, se on tietysti kaiken kaikkiaan yksilöllinen sekä kaikkien elintoimintojen kannalta, mutta siinähän on otettu semmoinen keskitie ja vähän oikotie, eli tälläkin alueella laadittu suosituksia, liikuntasuositukset, joita nykyään siterataan joka paikassa ja jotka ovat sikäli perusteltuja tietysti, että ne kertovat, että minkälaisella liikunnan tasolla, liikunnan määrällä, liikunnan kuormittavuudella, liikunnan kestolla, liikuntatyypillä tai lajilla saadaan keskimäärin kohtuullisen suuressa määrin toivotut vaikutukset. Mutta tässä niin kuin kaikissa tämmöisissä normeerauksessa ja suosituksessa tullaan tietysti niihin ongelmiin, että nämä liikuntasuositukset, niitähän ei alun perin ole tehty yksilötasolla, vaan ne on tehty politiikkojen, ei siis poliitikkojen, vaan politiikkojen toimintaohjelmien tai toimintaseemojen pohjaksi, joilla voidaan ikään kuin antaa normit, mitä väestön keskimäärin pitäisi tehdä. Mutta ne on otettu ikään kuin yksilötasolle. Ja tämä on hiukan minulle semmoinen vierastettava asia, koska me tiedetään niin tavattoman hyvin, että jotkut tarvitsevat selvästi enemmän kuin nämä suositukset, jotkut sen paljon vähemmän kuin nämä suositukset. Mutta että semmoinen, kyllä ne tavallista ihmistä palvelevat siis siinä mielessä, että jos näin teet, ei voi paljon pieleen mennä. Onko tässä, sä et varmaan Olli näe mitään yhtäläisyyksiä, esimerkiksi ravintosuositusten ja ajatuksen päästä, eli tämä on vähän sama asia. Joo. Ja oikeastaan minkä tahansa
asian kanssa, jos annetaan niin kuin väestötason suosituksia. Mutta varmasti jotain löytyy, että keskimäärin kannattaisi esimerkiksi liikkua tällä ja tällä tavalla. Kyllä. Tällä kuntoalueella. Olisiko, haluatko sä antaa mitään tämmöistä niin kuin sun kokemukseen ja näkemykseen pohjautuvaa niin kuin suositusta? Minkälainen liikkumistyyppi olisi ehkä niin kuin terveyden kannalta optimaalisin? Tässä puhuttiin paljon intervaaliharjoittelusta. Mä oon itse todella innostunut intervaaliharjoittelusta ja toisaalta myös liikkumisesta luonnossa. Mikä on sun näkemys? No, mä olen tietysti 7-vuotias, että mulla on monestakin syystä oma näkemys tässä suhteessa, mutta jos ikään kuin tämänhetkisen oman ohjelman sanoisi, niin mikä ei tietysti ole tarkoitettu normiksi, ehkä suosituksiksikaan, mutta jonka vaikuttavuutta mä tietyllä tavalla seuraan jokseenkin päivittäisillä punnituksilla. Koska tämä punnitus kertoo lahjomattomasti, kun sen tekee samaan aikaan aamulla samalla tavalla. Se kertoo lahjomattomasti ravinnon ja liikunnan välisen tasapainon energian suhteen. Ja kun mä teen paljon istumatyötä, siis työtä tavallaan, koska mä seuraan kirjallisuutta ja kirjoitan jatkuvasti, niin jotta mun paino pysyy ja vireys ja sillä tavalla, niin tuntipäivässä reipasta liikuntaa mieluummin metsäpolulla, mäkisellä, kuoppaisella, juuria, kiviä sisältävällä metsäpolulla. Ja saa olla suotakin välillä, varsinkin jos on kävelysauvat mukana. Minusta siinä yhtyy aerobinen tai kestävyysliikunta, tasapainoa kehittävä liikunta, osittain myöskin ja nimenomaan alaraajien lihaskuntoa ylläpitävä liikunta. Se ei niitä hirveästi lisää, mutta kun on tietyllä tasolla, niin se riittää, että mä en pyri nostamaan jatkuvasti tätä. Että tämä on, niin kuin tämmöinen, ja sitten siihen liittyy tämä luonnossa liikkuminen, joka tietysti on monessa suhteessa hyvin tavoiteltava ajatelma, on vaikka aivotoimintoja tai rentoutumista tai ajatusten kirkastamista tai mitä vaan, niin sehän on stressinhallintaa, niin se on yksi tämmöinen elementti. Toinen asia on että kun asun vähän kaupungin ulkopuolella, en halua lähteä turhan takia mihinkään liikkeelle, mä en käy kuntosalilla eikä muualla, mutta tekemällä aika paljon talon töitä erilaisia, omakotitalon töitä ja kesämökin töitä ja muita, niin kyllä siinä kohtuullisessa määrin lihaskuntokin pysyy yllä. Eli tavallaan sanon, että tämmöisellä hyvin luonnollisella ja yksinkertaisella liikkumisella, jota voi rikastaa sitten kotivoimistelulla ja pienillä kotivälineillä, onpa ne sitten puntteja tai kuminauhoja tai palloja tai mitä tahansa, niin sitä voi rikastaa helposti ja yksinkertaisesti erittäin monipuolisessa kunto-ohjelmaksi. Ja tämä ei tarvitse sanoa sitä, etteikö ammattilaisten apu ja kuntosalit ja kaikki muut ole aivan hyvä, mutta tärkeää on minusta ymmärtää se, että hyvän kunnon tai terveyden ylläpitämiseksi liikunnan alo, ne eivät ole välttämättömiä, vaan tässä mielessä nämä hyvin perinteiset asiat on vaikuttavia ja sellaisia, jotka tulee helposti tehtyä. Ja ne ovat sellaisia, joita voi tehdä päivittäin, että siinä ei tarvitse lähteä mihinkään eikä järjestää erityisesti aikaa. No tämä on tietysti eläkeläisen etuoikeus, mistä puhun, mutta meitäkin on paljon ja muutoinkin tämä on kyllä minusta hyvin käytettävissä oleva. Eli yksi mun semmoinen mielilauseeni tällä hetkellä oikeastaan on tai näkemykseni liikunnasta, että pidä se yksinkertaisena ja luonnollisena. Silloin se
toteuttaa paljon ja toteutuu hyvin. Kyllä. Se on siinä. Tässä on oikeastaan siis niin ytimessä kuin voi olla. Ja se puhuit aikaisemmin, mä en tiedä, oliko tässä kamera jo päällä vai ei, mutta just vanhemman väestön niin kuin liikkumisesta ja kun miettii kaatumisia ja tämmöisiä, niin olisi ihan vältettävissä just vaan sillä, että altistaa itseään vähän epätasapainoiselle tai niin kuin epätasaiselle maastolle, ja jotta se tasapaino kehittyisi. Kun sitä tapahtuu riittävän usein, riittävän monipuolisena, ja mäkin puhuin tuossa suurin päivittäisestä, niin kyllä sillä on vaikuttavuutta tietysti sitten, jos treenataan tasapainon radalla ja niin päin pois, niin vaikutukset ovat nopeampia ja suurempia, selkeämpiä, mutta kuinka monelle se on mahdollista, kuinka monelle se on haluttavaa, kuinka moni siis toisin sanoen jatkaa sillä. Eli yksi tapa nähdä asioita on se, että tämmöinen, sanoisiko, kuntokuuri tai liikunnan aloitusjakso terveyden takia, niin saattaa olla tietysti hyvä ottaa tämmöisenä hyvin optimaalisena treenauksena sellaisissa ympäristöissä, jossa siihen on edellytykset, eli vaikka kuntosali tai ohjattu liikunta muutoin. Mutta jos ajatellaan sitä, että jotta liikunnalla olisi todellista vaikuttavuutta, niin senhän täytyy olla jatkuvaa. Ja se täytyy olla todella jatkuvaa, koska jo viikkojen tauko, mitä vanhempi, sitä pahemmin se vaikuttaa, että sen täytyy olla todella jatkuvaa, ja silloin sen liikunnan tavallaan suunnittelun tai liikuntaohjelman pitää kyllä olla sellaista, että sitä voi ja haluaa toteuttaa jatkuvasti. Ja silloin esimerkiksi joku 2 kertaa viikossa kuntosalilla käynti, niin se ei nyt ihan vielä koko sitä tarvetta. Eli siihen pitäisi toteuta. Yhdistää. Niin, siihen pitäisi yhdistää sitten tämä arkisempi liikunta. Kyllä. Mitä vielä liittyy tähän niin oleellisesti, mitä mieltä sä oot tästä maratontrendistä ja boomista? Se on tietysti asia, jossa ehkä yhdistyy monia asioita. Siinä silloin, kun sitä tuodaan esiin esimerkiksi medioissa, niin siinä pyritään tämmöiseen herätteelliseen vaikutukseen, joka tulee siitä, että käytetään julkisuudessa tunnettuja henkilöitä ja saadaan aikaan tavallisuudesta poikkeavia tuloksia. Ja näähän palvelee tietysti median intressiä, koska se on lukijoita kiinnostavaa. Ei lukijoita kiinnosta se, että Iivuori käy metsälenkillä päivittäin. Eli onko maraton on mediaseksikästä? Maraton on mediaseksikästä. Ja sitten siihen liittyy tietysti se, että siihen treenaukseen otetaan mukaan erilaisia asiantuntijoita, joiden intressi on tietysti oman liiketoiminnan menestyminen, mikä on legitiimi tavoite. Ja kun he median kanssa pääsevät tällä tavalla yhteistoimintaan, niin asiathan ovat hyvin. Ja jos siihen saadaan vielä erilaisia tuotteita ja laitteita ja muita, niin silloin nämäkin intressit ovat mukana. Ja todellisuudessahan näissä on tämmöinen ketjutettu, ketjussa kulkeva tai ympyränä kulkeva monien tahojen intressi monta kertaa takana. Ja tämä ei tee sitä ollenkaan tietysti tuomittavaksi tai muuksi, mutta se mikä minusta on hyvä, että ymmärtää, että tässä on tällaisia intressejä mukana. Ja jos sitten ajattelee niin kuin sitä, että mikä omalle kohdalle sopii, niin siitä voi sitten karsia hirmoisen määrän pois sellaista, joka ei omaan tarkoitukseen ole mahdollista tai ei palvele sitä tai on liian kallista tai vaikea toteuttaa tai jotain muuta. Mutta siis se, että nuorehkot keski-ikäiset henkilöt esimerkiksi ryhtyvät harjoittelemaan maratonia varten, mun tyttäni teki sen kerran,
ja juoksikin maratonin. Ja se oli ihan hyvä kokemus, mutta eihän sitä jatkanut. Siinä alkoi sitten olla nivelongelmaa ja se vaati niin paljon aikaa ja muuta. Et se on tietysti tämmöisenä niin kuin elämän suorituksena ihan ok, mutta että siitä tehtäisiin jollakin tavalla asia, joka on hyvin merkittävä tai hyvin suuri saavutus tai jotain, joka olisi tavoiteltavaa hyvin monille, niin sitä mä vierastan. Se on tietyllä tavalla kuitenkin tämmöistä niin kuin näyttämistä ja paneutumista ja kaikkea muuta, mikä on ihan ok, mutta sen muodostaminen tai hivuttaminen ikään kuin vähän sen normin suuntaan, niin siinä minusta ei ole sitten mielekkyyttä, koska läheskään kaikkien polvet tai lonkat tai muu ei esimerkiksi kestä sellaista. Eli nyt me päästiin sen ytimeen, kun mun pointti oli oikeastaan siinä, että se ei, tai ehkä mulla on ennakkokäsitys ja omat havainnot, että se ei ole terveydelle kauhean edullista, jos vertaa esimerkiksi sun tapaan liikkua ja hankkia niin kuin aerobista. Se, mitä sillä terveyden suhteen saadaan lisää, esimerkiksi sydän- ja verisuonitauti, terveyden, aineenvaihdunta, terveyden, diabeteksen ja osittain syövän, niin kyllä nämä suositukset ja normit, ne ei aina ole suosituksia, ne on guidelines, mitä syöpäjärjestöt, kansainvälisesti muut, sydänjärjestöt ja muut antaa, niin kyllä nämä varsin kohtuullisten guidelinesien ohjeiden, ohjearvojen noudattaminen antaa suurimman osan siitä hyödystä, mitä on saavutettavissa. Et jossain määrin lisähyötyä saavutetaan, mutta se rajahyöty muodostuu yhä pienemmästi. Se käyrä latistuu, että urheilijat on treenaa suorituskyvyn osalta sillä tasolla, jossa suorituskyky nousee prosentin tai prosentin murto-osia, joka ratkaisee kuitenkin sen, kuka maalivoimalla tulee ensimmäisenä. Ja tavallisella kuolevaisella mulla on käyrä piirrettynä, ei tässä kirjassa vielä, mutta myöhemmin, joka on sitten maailmanlaajuistakin levinnyt, jossa on tämä annosvaste käyrä, ja siihen loppuvaiheessa se kääntyy alaspäin, eli ihmisen kestokyky ylitetään, jos se menee. Ja lisää terveyshyötyjä ei saavuteta. Nyt tuli juuri äsken tämmöltä hyvin tunnetulta amerikkalaiselta Harvardin ryhmältä julkaisu, jossa tarkasteltiin sitä, että onko intensiivisellä liikunnalla saavutettavissa enemmän hyötyä kuin kohtuukuormitteisella liikunnalla. Ja siinä tultiin oikeastaan siihen vanhaan johtopäätökseen, että pikkusen lisähyötyä saavutetaan, mutta se lisähyöty verrattuna tähän kohtuulliseen kuormittavuuteen ja intensiteettiin on vähäistä. Ja siinä tullaan sitten siihen haittahyöty tai toteutuvuuskysymykseen, että kuinka moni, kuinka pitkään on kykenevä ja halukas intensiiviseen liikuntaan. Ja se osuus väestöstä, mä katson väestötasolla aika paljon näitä asioita, niin se osuus väestöstä, joka on valmis tähän ja kykenevä tähän, on pieni. Et sen takia on ihan paikallaan pitää nämä suositukset, tämä yleinen sanoma kohtuuden rajoissa. Eli tässä on, jos nyt palaa vaan siihen maraton trendiin, niin siinä on kysymys ehkä, että on luotu mielikuva, että se on terveyden perikuva, jos sä pystyt juoksemaan maratonin, mutta välttämättä se ei ole se eka juttu, mistä kannattaisi ihmisiä, joka ei liikkunut yhtään, niin aloittaa ja varmaan paikatkaan kestä sitä. Ja sitten toisekseen, niin sellaisen tekeminen joka päivä pitkän päälle on harvalle hyväksi, tai suurimmalla todennäköisellä se ei ole hyväksi. Että jos nyt katsoo vaikka huippu-urheilijoita, niin kuin missä kunnossa ne on uransa jälkeen, niin harvalla nyt on vaikka polvet kunnossa ja näin poispäin. Ei olisi jotain vaivoja tai kasvoista näkyy niin kuin se kulutus. Että se on ollut kuluttavaa se ura. Niin toi on kiinnostava näkökulma kyllä, joka ehkä
olisi hyvä nostaa taas esiin ja pyritään tehdä omaa työtämme siinä. Mä haluan nostaa tässä esiin yhden niin kuin tavallaan vaihtoehdon tälle, koska sä pääset siis sinne metsäpolulle, sulla on siihen etäisyys. Ja kun me asutaan nyt vaikka Helsingissä, niin ei tässä nyt kovin kauaa mene metrollakaan, että sä pääset luonnon keskelle. Keskuspuisto on aika lähellä. Joo, mutta on paljon siis kaupunkeja, joissa ei pääse. Mutta toki voi sitten urbaania liikuntaa harrastaa. Parkour on nostanut vaikka omaa päätään niin kuin nuorten keskuudessa, joka ehkä on ihan hyvääkin kehitystä sitten just, että aletaan käyttää kaupunkia liikkumisen apuvälineenä. Ja sekin on kuitenkin, musta siinä toteutuu nämä, mistä puhuit siellä pururadalla. Toki se voi olla vaarallisempaa sitten betonin takia jossakin tilanteessa, mutta mä olin Sakku Tuominen järjesti tämmöisen pienen tilaisuuden, missä oli sitten Human Performance Instituutista yksi kaveri, niin se heitti kaikille muovipussi, sanoi, että tämä ei maksa kuin pari euroa, eli tässä on siis kuminauha, jonka teipataanko toi sun suun ympärille? Tää teipataan tähän näin. Teemu puhulainen. Tähän näin, mutta käytännössä niin tässä on sitten opas, missä on iso joukko erilaisia suorituksia, mitä voi tehdä. Ja ne käytti sellaista termiä kuin corporate athlete. Eli, ja sitten oli hyviä vertauskuvia, niin kuin huippu-urheilija, mikä on corporate athlete niin kuin ero. Eli se perusduunari, joka on töissä 8 tuntia tai enemmän päivässä ja tekee paljon istumatyötä, niin miten se voisi tuoda liikuntaa? Sen sanot, että 2 kertaa viikossa salille ei ihan riitä, vaan se on hyötyliikuntaa. Niin miten tämmöinen juttu, hän kutsuu tämä on niin kuin excuse buster. Eli jos sä sanot, että ei mulla aikaa käydä niin kuin salilla, niin anna tämä kaverille käteen, mahtuu siis käsilaukkuun, niin sä pystyt tekemään niin kuin monta niin kuin sellaista myös kestävyyttä vaativaa tai voimaa tai lihaskuntoa vaativaa suoritusta ihan ilman mitään salilaitteita ja aikaa. Mitäs tähän sanot? Excuse buster. Hymyilyttää tämä siinä mielessä, että tämähän on fysioterapeuttien ikiajat käyttämä venytyskumi. Ja tämä näiden englanninkielisten termien sanojen ottaminen tähän on juuri tätä vanhan asian markkinointia uudella tavalla. Nämä liikkeet, mitä tuossa oppaassa on, niin nehän on juuri niitä, mitä fysioterapeutit ovat ohjanneet. Ja corporate athlete on se tietysti upea sana, mutta se on houkutteleva. Ainakin joillekin. Se voi samaistua, mutta, sä haluat olla corporate athlete, eikö niin? juuri näin, mutta osalle. Mutta tässä tuleekin se asia sitten, että kun katsotaan tätä muiden kuin city-ihmisten kannalta, jos sä menet tarjoamaan tätä corporate athlete jollekin metsätyömiehelle, niin hän sulkee korvansa. Joo, nauraa sut ovesta ulos. Se on vieras termi, se on herrojen termi, se on hypistelyä, sievistelyä, kaikkea muuta. Et siinä mielessä nämä tämmöiset niin kuin mediaseksikkäät ja muuten seksikkäät termit, niin niillä on kyllä kääntöpuolensa myöskin. Ja jos katsotaan kansanterveyden kannalta, niin kyllähän nämä hyvinvoivat nuorehkot, city-ihmiset, varsinkin naiset, kyllähän ne hankkii sen liikuntansa eri syistä tarvitsemansa tai haluamansa liikunnan millä tavalla vain. Mutta kysymys onkin siitä, millä tavalla me saisimme ne mukaan, jotka asuvat toisenlaisissa olosuhteissa, joiden tausta on aivan toisenlainen, joiden asenteet ja ajatustapa, päivittäiset rutiinit, mahdollisuudet, edellytykset on ihan toiset. Ja silloin minusta kyllä on tärkeää pysyä maan pinnalla ja yrittää puhtailla suomen kielellä termeillä ja luonnollisella ja yksinkertaisella liikunnalla saada heitä mukaan. Tosiaankaan niin millään tavalla hyljeksimättä tätä, mutta kyllä me sitten näitä englanninkielisten termien tuomista Suomeen ikään kuin tämmöisinä kyltteinä, niin siinä on vähän semmoinen, varsinkin silloin, jos ne ovat aivan samaa vanhaa tavaraa niin kuin tämä venytyskumi.
Yksi, mitä me ollaan huomattu, on siis se, että tämmöinen niin kuin terveys ja muu, sen käyttäminen niin kuin markkinointikeinona, niin se ei välttämättä ole aina kovin tehokasta. Et kaikki ihmiset eivät välttämättä savaistu siihen ennaltaehkäisevään ajatukseen. Ne haluaa nopeita tuloksia, niin isot lihakset ja näyttää hyvältä peili edessä tai juoksi maratonin, eikö niin? Ne haluaa jotain CV-merkintöjä näillä jutuilla, jos vähän niin kuin karrikoin tätä asiaa, näkyvyyttä. Joo, mutta jos mä mietin sitä, kun puhutaan liikunnasta ja edistetään liikuntaa, niin sitten sieltä kuitenkin aina nostetaan terveyttä ja hyvinvointia, tutkimuksia ja näin poispäin esiin, että kuinka tärkeää se olisi, että liikuttaisiin. Niin olisiko se kuitenkin hyvä kuunnella näitä markkinointimiehiä, jotka sitten myy corporate athlete-juttuja kiireisille niin kuin elintasovatsaa omaaville keski-ikäisille? Heillä on oma asiakaskuntansa ja tämmöinen markkinointi puree siellä ja se on ok. Ja mitä tulee siihen, että pitääkö siinä olla se terveys mukana, niin eihän liikunnassa suinkaan tarvitse olla terveys, eikä kaikessa liikunnassa. Ja sanotaan, että ei se terveystietoisuus tai tietoterveysvaikutuksesta pane ihmisiä liikkumaan. Se kyllä pitää aika hyvin paikkansa, mutta se on osittain virheellinen kyllä sikäli, että monille ihmisille, suurelle määrälle ihmisiä liikunnalla pitää olla joku heille tärkeä arvo. Vaikka joka, aivotoiminnan parantuminen tietotyössä. Joka on tiedostettu tai tiedostamaton. Ja kyllä se niin kuin keski-ikäisille iäkkää sitä vanhemmille ihmisille, niin se oma koettu terveys ja sanoisiko mitattu terveys, niin kyllähän ne on tärkeitä asioita, joiden eteen he on jossain määrin jotakin valmiita tekemään, lopettamaan tupakoinnin tai jotakin. Ja kun liikunnan motiiveja analysoidaan, niin siihen toistuvasti todetaan, että tiedolla ei ole merkitystä, mutta se johtuu siitä, että näissä analyyseissähän niin kuin jää jäljelle aina ne voimakkaimmat tekijät, jotka on niin kuin niitä viimeisiä asioita. Ja siellä ne viimeiset voimakkaimmat asiat ovat tunteita ja vastaavia. Mutta siellä taustalla, jos mennään tarpeeksi pitkään, niin on tieto siitä, että tämä on mulle järkevää hommaa. Että tämä ei ole typerää ajankäyttöä. Tällä tavalla minusta mitä paremmin koko väestössä tiedon tasolla tiedetään, että liikunta on hyväksi, sitä parempi peruslähtökohta on liikunnan markkinoinnille. Myöskin siis niille, joille se ei ole millään tavalla niin kuin, omaan kulttuuriympäristöönsä ja taustaansa ja historiaansa liittyvä. Mutta jos heillä tämmöinen näkemys on, niin kyllä se sitten lisää semmoista perusvalmiutta siihen, että kokeilenpa tuotakin, jos tuo nyt olisi hyväksi, että jaksaisin paremmin tai keskittymiskyky olisi parempi tai opinnot sujuisi paremmin tai mitä vaan. Eli voisiko tässä olla niin kuin pintarakenne ja sitten niin kuin syvä kyllä, rakenne? Kyllä minusta siinä on, joo. Jos mä mietin niin kuin omaa, esimerkiksi se pintarakenne mulle on, miksi mä haluan käydä vaikka CrossFit-salilla, on se, että se on kivaa, siellä on sosiaalinen ympäristö, sitten tulee hyvä olo, mutta sitten se syvä rakenne on se, että mä huomaan, että se vaikuttaa mun yleiseen toimintakykyyn, terveyteen. Tai vaikka sä et huomaa sitä, niin sulla on tietysti lääkennä onkin, mutta muillakin ihmisillä on perustuntemus ja perusnäkemys ja yleensä perustietokin siitä, että tämä on nyt ja tulevaisuutta silmällä pitäen kyllä hyödyllistä. Tämä ei ole pelkkää niin kuin tämän hetken tarpeiden tyydyttämistä, vaan tällä on pidempään hyötyä. Anti-aging. No, tämä on tietysti tavallaan osa sitä, joskin anti-agingilla taitaa olla erilaisia kaikuja kyllä. Kyllä, tai longevity ja näin. Mä haluaisin palata sitten ehkä tähän meidän elintasosairauteen eli istumiseen.
Ja, tai sanotaan, että se on sanoisi nyt seisomaan. No niin, mihin sä oot lähdössä? Seisomaan. Okei, sä meinaat seistä palaverissa. Tuli yhtä mittainen. Niin tiedät sä, että sun pää ei näy enää lähetyksessä. Tiedä. Mutta tota, mutta voisitko tota, Ilkka ehkä vähän avata vielä sitä, että mitä tämä niin kuin tämän päivän tupakointi, eli istuminen, sitten käytännössä aiheuttaa. Eli mitä tapahtuu, jos mä istun koko päivän vaikka koneen ääressä ja käyn ehkä just vaan vessassa tai hakemassa kahvia lisää, niin mitä vaikutuksia tällä on? Mitä niin kuin jopa ihan yksityiskohtaisia fysiologisia vaikka markkereita lähtee niin kuin väärään suuntaan? Niitä lähtee väärään suuntaan tavallaan paljon sen takia, että ei tapahdu mitään. Tai tapahtuu hyvin vähän. Ja siitähän se ongelma syntyi, koska elämä on liikettä joka suhteessa solutasolla ja molekyylitasolla ja muualla. Ja tätä liikettä pitää yllä makroskooppinen liike, eli tämä makroliike, tämä mitä me teemme osittain. Ja tuota, sen takia sitä tarvitaan. Tämä istumisen ongelmatiikkahan tuli tuossa 90-luvun puolivälissä oikeastaan lähinnä, ja se tuli osittain sen takia jälleen kerran, että se on vanha totuus, että istuminen ei ole hyödyksi. Sehän on työlääketieteessä tunnettu tutkija ilmeisesti. Joo, lääkäri, joka totesi, että suutreille ja räätäleille, jotka istuvat jatkuvasti, niin heillä on tietynlaisia ammattitauteja. Joo. Ja se oli monta sata vuotta sitten, että ei tämä ole millään tavalla sikäli uusi. Ja oikeastaan tämä Morrisin 50-luvun alussa tekemät sydäntautitutkimukset, nehän oikeastaan voidaan kääntää päinvastoin. Hän halusi oikeastaan selvittää, että onko istuminen vaarallista. Eikä se, mutta tulos oli se, että kondukteerit selvisivät paremmin, jotka liikkuivat. Ja se otettiin siitä ikään kuin siksi sanomaksi, mikä siinä on. Mutta siinähän on toisin päin sanoma, että nämä kuskit, jotka vain istuivat, niin he pärjäsivät huonommin. Heille tuli enemmän sydäntautia. Kuskit on suuremmassa riskissä kuin kondukteerit. Kyllä. Ja voidaan sanoa, että se johtuu heidän istumistaan tai että kondukteerit, jotka kulkevat edes takaisin, pärjäävät paremmin, koska he liikkuvat. Joo. Saman asian kaksi kääntöpuolta. Mutta tämä tuli oikeastaan silloin 90-luvun puolivälissä aika paljon sen takia, että silloin tuli mahdolliseksi tai yleistyi mahdollisuus mitata liikettä hyvin tarkkaan ja objektiivisesti. Et siihen asti se oli ollut harvojen etuoikeus. Ja kun tämä tekniikka tuli mahdolliseksi, nämä kiihtyvyysanturit, niin se aiheutti sen ryöpyn oikein tällä alueella. Et kun me kuultiin näitä, mäkin kuulin tuossa 90-luvun puolivälin välissä kongressiesitelmiä ensimmäisen kerran, niin ajattelin, että otettaisiko UKK-instituuttiin tämä alue tutkimuksen kohteeksi, mutta meillä ei oikein ollut resursseja silloin, ja se sitten jäi. Ja nythän se on sitten kyllä otettu, että ei ole aivan niin uusi asia tutkimuksessakaan kuin miksikä se nyt on tullut, ja mulla on sellainen oma näkemys siitä, miksi se on niin kiinnostava mediassa. Kerro ihmeessä. Siihen on varmasti useita syitä. Yksi on se, että istuminen on istumista. Se on hyvin yksiselitteistä, yksiviivaista. Liikkuminen, liikunta, se on äärimmäisen monimuotoista. Esimerkiksi ei siitä saa kiinni samalla tavalla, eikä se avaudu ihmiselle samalla tavalla kuin istuminen on. Ja tämän yksinkertaisuuden takia se on tietyllä tavalla mediaseksikästä myöskin. Et siitä on ollut helppo. Ja sitten kun sillä on niin kuin käänteisiä vaikutuksia kuin liikunnalla, niin nekin on niin kuin tämmöinen suurta mielenkiintoa herättävä. Että kas vaan. Mä muistan, kun mä kirjoitin 27 lääkelehteen semmoisen artikkelin, että kelpaako kävelykin kuntoiluksi. Niin se on varmaan suurin impaktiarvo, mitä mun millään julkaisulla on ollut.
koska se oli suurimmalle osalle lääkäreistä täysin uutta vuonna 1987, että kävely on hyvää kuntoilua. Kuvitelkaa. 87. Uskomatonta. Joo. Kävely on kuitenkin niin perus. Joo. Juttu. Joo. Ja totta kai filosofiset ovat aina sanoneet, että missään ei ajatus kulje niin kirkkaana kuin kävellessä ja muuta tämmöistä, mutta kävelyä alettiin fysiologian piirissä ja muualla tutkia lähinnä 80-luvun alusta vasta. Jonkin verran sitä ennen, mutta silloin se rupesi olemaan tämmöinen suuri buumi ja mä keräsin nämä vaikutukset sitten. Ja sillä oli osoitettavissa paljon vaikutuksia. Se oli oikeastaan sama asia kuin nyt on tästä istumista tai liikkumattomuudesta. Mutta nämä vaikutukset, mitä liikkumattomuudella on, niin nehän liittyy sekä tietysti osittain aivojen toimintaan, totta kai verenkierto on ihan selkeästi, kaikkien nesteiden kierto on aivan selkeästi, kaikkien aineenvaihduntaan, sokeriaineenvaihduntaan erityisen nopeasti ja sitä kautta, tai sokeriaineenvaihdunnan säätelyyn, ja sieltä löydetään näitä biomarkkereita vaikka kuinka paljon, että kuinka haitallista se on, ja näitä voidaan mitata verestä vaikka jatkuvastikin tai ottamalla tiheästi näytteitä ja nähdään hyvin nopeasti, että miten se vaikuttaa. Samanlaisia vaikutuksia nähdään kyllä kertaliikuntasuorituksella toisaalta ihan samalla tavalla, mutta niistä ei niinku tavallaan ole sillä tavalla muiden piirissä kuin tutkijoiden piirissä oltu kiinnostuneita, vaan enemmän nämä pitkäaikaisvaikutukset ovat sitten tulleet tärkeiksi. Ja sitten yksi asia, joka tässä istumissa varmasti on myöskin, että periaatteessa siihen on helppo puuttua, periaatteessa ainakin. Ja siinä on myöskin sillä tavalla, että mikä on aika monta kertaa aika tärkeää, että syntipukkeja löytyy muualta kuin itsestä. Jotkut ja muut. Aivan. Se on se työnantaja, joka ei suostunut ergonomia kiinnitty huomiota ja ei ole hankittu se pöytä, jossa voi seistä. Itse asiassa yksi tuttu kertoo, että hän on vuoden pyytänyt pöytää, jossa hän voi seistä työpaikalla, niin ei ole niin kuin vaan millään. Sama juttu, mutta mulla on tulossa se vihdoin viimein. Se tulee olemaan mielenkiintoista. Pistääkö potilaat seisomaan myös? Näistähän on tehty jonkin verran tutkimuksia, että kuinka nämä työpöytäergometsit ja seisovat työpöydät ja tämmöiset toimii. Ja ne tutkimustulokset on aika ristiriitaisia oikeastaan, mikä on hyvin luonnollista, että toiselle sopii seisominen, toiselle se ei käy. Olisiko se vain asentokysymys joillekin? Se on osittain asentokysymys, se on selän terveyskysymys, seisominen, istuminen. Jotkut istuvat semmoisessa asennossa, että pärjää siinä, mutta eivät pärjää seisoen. On päinvastaisia tapauksia. Ja kyllä se niin kuin jälleen tämmöinen yksinkertainen kultainen keskitie on varmasti se, että se asento, mikä kullekin parhaiten pitkäaikaiseen, siis jatkuvaan työhön sopii, keskeytettynä sillä vaihtoehdolla. Just, aivan. Että on riittävästi vaihtelua. Ja sillä tavalla, ja iän niin kuin, että alkuvoimisteluhan oikeastaan, sitä ei tehty juuri tästä. Se oli myös täällä kirjassa. Se oli siihen aika lailla muotia. Mutta se ei ollut, kyllähän sinne istuminenkin mainittiin, mutta sillä oli vähän eri kaikuja ja eri henki. Mutta joka tapauksessa niin sama asia, tämmöinen taukovoimistelu tai ylipäänsä se, että taukovoimisteluohjelma, että työtä jaksotellaan eri tavoin, eri asennoissa, eri tavoin tehtäväksi. Ei tehdä koko ajan samalla tavalla. Jos mä saan heittää tähän väliin yhden esimerkin, Marko Ahtisaari, joka on myös ollut Nokian yksi johtaja ja näin poispäin, nykyään vaikuttaa MIT:ssä, niin hän kertoi ja on käynyt hänen kanssaan tämmöisillä palavereilla. Hän harrastaa nykyään siis tämmöisiä kävelypalavereita. Joo. Eli sovitaan tapaaminen johonkin kahvilaan eteen. Ei mennä kahvilaan istua, vaan lähdetäänkin kävelemään siitä sitten ympäri Helsinkiä. Aina on kävelty eri reittiä ja se on ollut tosi virkistää, että tämmöisiä tapoja ja käytänteitä voisi muuttaa siinä arjessa. Ja sama just siellä työpaikalla, tehdäänkö sitä työtä
istuen vai seisten, että meilläkin on joskus pidetään täällä tämmöisiä näitä termejä, niin kuin standing meeting, eli seistää. Ja se idea, että se on 15 minuuttia, jolloin siinä edes kukaan ei harhaudu vahingossa sellaiseen aiheisiin, jotka kestää sitten niin 45 minuuttia tai tunnin. Eli nopeasti käydään jotain asioita läpi. Tämä on hyvin yleistä startupeissa, missä palaverit on myrkkyä, istuminen on myrkkyä. Pitäisikö meidänkin alkaa tekemään podcasteja seistää? Mä taidan vaihtaa nämä vehkeet nyt. Se mitä sanot on oikeastaan tässä osittain se ajatella out of the box, mikä teillekin taitaa tässä jossakin olla. Eli pitäisi ennakkoluulottomasti, kunhan riittävä näyttö asiasta ensin on, niin uskaltaa muuttaa systeemejä niin, että ne palvelevat paremmin työntekijöitä ja työnantajia ja mitä milloinkin. Mutta tästä kävelykokouksista, niin kun tämä istumisasia tuli silloin 90-luvun puolivälissä, niin UKK-instituutissa me järjestimme kävelykokouksia myöskin muutamien kongressien tai tämmöisten seminaarien aikana, että mentiin sinne kaupin metsään ja siellä oli joku johtaja, joka veti sitä keskustelua ja sitten palattiin puolen tunnin päästä takaisin, että ei ole aivan uusi tämä. Mutta miettikää, miten vaikeaa voi olla jotain koulua muuttaa, mikä on rakennettu lähes fyysisesti jotkut luentosalit siihen, että se on tietyn muotoinen ja siellä istutaan. Ja se on tosi vaikea lähteä siihen, että olisikin kaikilla seisomapisteet. Itse olen huomannut sen pienen mikroliikkeen. Mä seison usein aamupäivät, jos mä oon kotona mun työpisteen, missä mulla on tommonen seisova pöytä, niin mun energiataset on hyvät ja mä tykkään pienestä mikroliikkeestä. Se, itse asiassa on kutsuvampi siihen, että mä käyn vähän jossain kävelemässä, kun mä mietin jotain asiaa siinä vähän ympäriinsä. Mä oon siinä staattisesti siinä koko ajan paikallani. Mutta nämä on ihan älyttömän inspiroivia keskusteluja, koska huomaat, että palataan samoja asioita. Viikonloppuna, kun oltiin Tallinnassa kirjoittamassa kirjaa, niin Ollin kanssa yhden ystävän luona, jossa oli mahdollisuus testata tätä tärinälevyä, niin me huomattiin se niin kuin, että kun se oli käytettävissä, niin sitä halusi välillä, kun oli istunut, niin mennä vaan minuutiksi. Ja jos kuvittelee, että paljonko se, montako niin kuin värähdystä, mitkä voisi vastata askelta, se luo jossain yhdessä minuutissa, niin se olo on ihan tosi energisoitunut. 2400. Ja kyllä se tuommoinen tärinälevy sopisi hyvinkin tämmöiseen tämän päivän kuitenkin tämmöiseen fast food-yhteiskuntaan, missä kaiken pitää saada nopeasti ja tehokkaasti. Et meillä käy työntekijät pomppii tuossa trampoliinilla välillä. Joo, näissä on hyvä erottaa kaksi asiaa. On tämmöiset, esimerkiksi tässä nämä, niin näähän on tämmöistä niin kuin tietyllä tavalla negatiivisten asioiden tiheää ja nopeaa poissulkemista ja nimenomaan sen takia, että vähennetään lihasjäykkyyttä, parannetaan aivojen toimintaa ja niin päin pois ja niin päin. Ja sillä ei olekaan muuta tehtävää kuin se, mutta sitten kun tullaan liikuntaan ja siellä sanotaan, että 7 minuutin ohjelma, niin silloin musta tullaankin siihen kysymykseen, että mitä kaikkia funktioita sillä liikunnalla on. Niin kuin mä sanoin tästä omalla kohdalla, niin sillä liikunnalla on tavattoman monta funktiota. Kyllä. Ei sen tarvitse olla terveyden kannalta eikä toimintakyvyn kannaltakaan tai fyysisen toimintakyvyn kannalta optimaalinen, vaan se palvelee hyvin monia funktioita. Se palvelee esimerkiksi hyvää keskustelumahdollisuutta vaimon kanssa erilaisista asioista, luonnon tarkkailua, virkistäytymistä. Kyllä mäkin allekirjoitan sen, että missään ei ajatus kulje niin selkeästi kuin kävellessä, että kun on puurtanut ja menee kävelemään, niin kyllä siellä tulee sanakuviot ja kaikki muut ihan toisella tavalla mieleen. Että siinä mielessä niin kun tämmöinen liikunnan instrumentalisointi vähän tämmöiseen amerikkalaiseen malliin, niin siinä kannattaa olla niin kun oma järki tallella, että mitä kaikkea liikunnalla oikein haluaa. Ja se, mitä mä sanoisin ehdottomasti tuosta, että mehän tuomme näitä asioita Yhdysvalloista hyvin vahvasti. Ja tämä kuntosaliasiahan on vanha. Mäkin olin kuntokouluneuvoston puheenjohtaja 60-luvulla, jolloin ne oli tämmöisiä kellarikuntosaleja paremmin. Mutta sekään ei ole millään tavalla uusi asia. Mutta se, mitä varten Yhdysvalloissa liikunta on niin paljon ja sen niin kuin
ilmiasu tai julkiasu on niin paljon tämmöistä kuntosalityyppistä ja semmoista, on se, että siellä ihmisiltä puuttuu luonnollisen liikunnan perinne hyvin paljon, siellä ihmisiltä puuttuu mahdollisuudet turvalliseen liikuntaan miellyttävässä ympäristössä, rakennetussa ympäristössä ja ilmastollisessa ympäristössä harrastaa liikunta. Ja siellä on paljon erilaisia tabuja tai muita. Mä muistan, kun mä olin Miami Beachillä yhdessä kongressissa, ja me käytiin siellä kävelemässä, ja sitten oli yksi nainen, joka kävi kuntosalilla silloin, ja mä kysyin, että tyhmyyttäni, että mitä vaat sä siellä kävit, miksi tullut kävelemään? Ja hän sanoi, että kun on kuuma, ja hän on muhammedilainen, hän ei voi kävellä muuta kuin tietynlaisessa asussa. Eli toisin sanoen, Yhdysvalloissa on niin suuri osa väestöstä sellaisissa olosuhteissa, että ne eivät ole tämmöiselle suomalaiselle ulkoliikunnalle ollenkaan otollisia. Ne voivat olla vaarallisia, ne voivat olla epämiellyttäviä ja niin päin pois, niin päin pois. Ja sen takia on tärkeää, että me ymmärrämme ja oivallamme ja hyväksymme ja käytämme näitä suomalaisia mahdollisuuksia, jotka on maailmanlaajuisestikin, nämähän on ainutlaatuisesti. Kyllä. Ei meillä ole kovin monta päivää vuodessa, jolloin liikunta ulkona ei olisi mahdollista meidän ikäisille. Ja jos ottaa vaikka uin, niin kuinka monta järveä, ja meillä voi oikeasti ihan uidakin noissa. Ja rakennetut mahdollisuudetkin, purupolut ja kaikki muut, niin nämä on Suomessa aivan fantastisia. Nämä on hyvin niin kulttuurisidonnaisia myös monet taas. Jenkeissähän, jos sä meet jollekin metsäpolssi, jolla on varoituskyltä ja viiden metrin välein, että älä tipu tai varo oksia tai jotain muuta, että ne on ehkä sitten näkyy siellä. Kyllä minulta on kysytty Yhdysvalloissa, poliisi tullut kysymään, että mitä vaat, että täällä kävelet. Niin, nimenomaan, sulla voi käydä huonosti. Kävellessä voi vaikka kompastua ja taittaa nilkkansa. Ilkka, me alkaa pikkuhiljaa aika loppuun. Meillä on sellainen yksi perinne näissä meidän podcasteissa, ja se on se, että me kysytään niin kuin sulta kolme semmoista ehkä viisautta, elämän ohjetta, biohakkerin vinkkiä parempaan suorituskykyyn, terveyteen ja pidempään elämään. Et mitkä voisivat olla semmoista niin kuin kolme juttua, mitä sä haluaisit nostaa ehdottomasti esiin? Et nämä on semmoisia, ne ei tarvitse liittyä tähän meidän aiheeseen, mistä me ollaan juteltu, mutta mitkä on semmoinen kolme sellaista ohjetta ihmisellä, joka on kiinnostunut paremmasta terveydestä ja suorituskyvystä? Tai yleistä elämänohjetta. Ehkä mä elämän kokemuksestakin sanon sen, minkä sanoin tyttäreni häissä hänelle puhuessaan, että kyllä elämässä yksi kaikkein tärkeimpiä asioita, minkä eteen kannattaa niin kuin toimia, on tyytyväinen mieli. Tyytyväinen mieli. Mä vierastan tätä onnellisuushöpötystä tavallaan, koska minulle suomen kielisellä onnellisuus on jotakin sellaista, joka olet, Amerikassa happiness ei tarkoita samaa kuin Suomessa onnellisuus. Niillä on, niin kuin näillä on, mutta sitten kun ne käännetään tällä tavalla, niin siitä tulee tämmöinen. Mutta tyytyväisyys elämään, koska se sisältää sitten sen, että jotta se sen voit pitää päivittäin itsellesi tyytyväisen mielen, niin sun pitää olla sosiaaliset suhteet kunnossa, eli siis perhesuhteet kunnossa. Sun pitää kokea, että sä teet hommas hyvin, sä teet niitä riittävästi, paneutuvasti, suoritat itse laadunvalvontaa ja niin päin pois. Ja huolehdit siitä, että sun niin kuin tämmönen fysiologinen tasapaino säilyy, joka merkitsee työn ja en sanoisi levon, mutta ei-työn välisen tasapainon säilymistä. Eli levollahan ymmärretään helposti juuri tätä istumista ja makaamista tai sohvalla lyhöttämistä, mutta lepoahan on myöskin puutarhatyöt tai muut siis tietyllä tavalla ymmärrettynä. Erittäin hyvin sanottuna. Ja silloin kun katsotaan niin kuin tämmöisen tasapainon kannalta, niin eihän tämmöinen täydellinen lepo päiväsaikaan esimerkiksi ole millään tavalla useimmille välttämättä. Mutta yölepo tietysti on, että se on yksi näitä asioita. Yksi aivo. Siihen, mitä mä olen viimeistelemässä juuri yhtä
katsausta, jossa on katsottu, niitä on vasta viimeisen 10-15 vuoden aikana tehty, jossa on suurista väestöotoksista katsottu, että mitä 4 tai 5 peruselintapaa, tupakointi, ravinto, alkoholin käyttö ja kehon painoindeksi, miten ne erikseen ja yhdessä vaikuttavat terveyteen seuraavan 10-15 vuoden kuluessa. Ja se yhteisvaikutus on aivan fantastinen, vaikka nämä yksittäiset elintapavaikutukset on usein aika pieniä, tupakointia lukuun ottamatta ja painokyvyn. Onko tämä sun pointti kakkonen sitten? Että... No, tämä on tavallaan, että peruselintavat kunnossa, joka ei merkitse minkään näistä peruselintavoistavan osalta millään tavalla ylivoimaista mahdollisuutta. Ei tarvitse kieltää, että kahvista, ei teestä, ei alkoholista, ei tarvitse liikkua silmittömästi. Joskus voi vetää sikarinkin, jos se nyt on ihan, mutta säännöllinen tupakointi ei tietysti kuulu näihin terveisiin elintapoihin. Ja se, mikä ravinnosta tulee näissä esiin, nehän on vähän karkeasti nämä ravintoasiat katsottu, mutta se on nimenomaan kasvikset ja hedelmät. Että näissä tutkimuksissa, mitä on tehty, niissä tämä rasva-asia ei niinkään tule esiin. Sehän tulee tavallaan niin mutkan kautta, että jos sulla on paljon kasviksia ja hedelmiä ravinnossa, niin silloin se lähes automaattisesti vähentää rasvojen ja hyvin tämmöisten nopeasti kylläiseksi tekevien ravintoaineiden tai ruokien osuutta. Et tämä, niin kuin sanoisiko, tämmöinen elintapojen tasapainon ylläpitäminen on yksi näistä. Ja varmaan kolmas asia, minkä ehkä voisi sanoa, joka liittyy sitten liikuntaan ja jota itse en kyllä ole noudattanut, on, että, ja muutenkin elämään, että vältä tarpeettomia riskejä tai kohtuuttomia riskejä. Että se koskee tietysti autolla ajoa ja kännykkään puhumista autoillessa ja se koskee liikuntaharrastuksia ja se koskee kodin töitä ja niin päin pois. Olen näissä huono esimerkki kyllä, mutta siitä huolimatta ehkä juuri siksi sanon, että kannattaa, kyllä mullakin on pituus lyhentynyt 3 senttiä siitä, sen takia, että putosin katolta. Joo, tämä on ollut huikeeta. Kiitos Ilkka näistä viisauksista. Eli elämässä kaikkein tärkeä asia on tyytyväinen mieli. Pidä peruselintavat kunnossa ja tasapaino niiden välillä ja vältä tarpeettomia, kohtuuttomia riskejä, on se sitten työssä tai vapaa-ajalla. Siinä on Ilkan ohjeet, parempaa elämää. Ei voisi olla enemmän perusasioiden äärellä, eikö? Kyllä. Joo. Huikeata, suuri kunnia, että tulit tänne. Ja kiitos todella paljon tästä. Kiitos, koen sivistyväni tästä. Mukava tarinoida. Joo. Kiitos. Kiitos myös kuuntelijoille ja katsojille.